Olipahan taas vähän aikaan tyhmin idea. Sairaan tyhmää. Mut tosta mä kyllä voisin ajaa. Noin, ai kun tuntuu mukavalta tämä pyörällä ajaminen. Se on Markus tässä taas morjesta ja nyt olisi tarkoitus selvittää, että onko Ylläkselle mitään järkeä tulla maastopyöräilemään toukokuussa. Vettä on ihan niinku jonkun verran. 2 päivää on satanut tässä, että nyt pitäisi olla lumet aika hyvin tuolta reitiltä sulanut, mutta katsotaan kuinka pitkälle päästään. Ensin lähdetään Kellokkaalle ja siitä sitten Varkaankuruun ja katsotaan sitten, että päästäänkö siitä sitten Kellostapulin kurua pitkin menemään vai onko siellä vielä lunta. Mutta nähdään, millaista on kelit. Siinä on muuten murkkusilla vähän kosteita varmaan alakerrassa. Sen takia sitä on tultu tuohon katolle näköjään koko porukka. Että saattaa olla vähän märkää kellarissa. Se täytyy sanoa, että ei tää helatorstain aika, niin tää varsinaista top seasonia täällä Ylläksellä ole, että ihan saa yksin mennä. Täältä alhaalta päin kun lähtee, niin jos ja kun haluaa mennä mettäpolkua pitkin ylös, niin tästä Nilivaaran tien risteyksestä niin alas, eli vasemmalle. Sitten seuraava risteys, mistä käännytään, niin tässä Koirapuiston jälkeen tulee, mikähän tämän tien nimi on, kohta se selviää. Se on Ylläsmajan tie, niin käännymme sinne päin. Jos mennään kansallispuiston puolelle, niin siellä saa kulkea fillarilla pelkästään merkityillä kesäreiteillä. Eli niillä pyrimme tässä nyt pysymään. Sitten seuraavaksi kannattaa kääntyä tänne Hormistoauton tielle, koska me ollaan tonne vähän ylöspäin menossa. Tästä alempakin ehkä olisi päässyt kyllä, mutta sitten olisi ollut ylämäki poljettavana kuitenkin. Näyttää siltä, että tie loppuu ja alkaa lumi. No johan nyt. Jaha. Näs tuolta. Niin. Aika tuntui siltä, että joka paikasta on jo lumet sulanut. Ei ne ihan joka paikasta ollut. Joten nyt täällä vähän on, mutta mennään katsomaan, miten ne on tuolla reiteillä. No niin. Täältähän tämä meidän polku sitten kääntyy. Eli tästä lähdetään Kellokas 1,6 kilometriä. Voi hitsiläinen. No, katsotaan. Siis meidän kodin takaa menee latupohja. Ja siellä ei enää ollut kyllä lunta laisinkaan, mutta täällä vaikuttaisi oleva. Ja ihan mössöä. No, katsotaan, jos se vähenisi, kun mennään vähän eteenpäin. Aivan ei ihan niinku täysin priima reitti olla. Hei, täällähän on sorastettua pätkää. Katsotaan, kuin hyvin se on lumeton. Eli tämähän on näillä latupohjilla vähän se, että tuppaa olemaan niin, että se lumi vähän niin kuin pakkaantuu siihen, kun ajetaan niillä latukoneilla, jonka myötä se kestää sitten vähän pidempään, kun se on semmoista vähän niin kuin tiiviimpää ja jäistä se lumi siinä, että monesti on ladun ympärillä lumetonta, mutta ladulla vielä lunta on, mutta katsellaan, kuin tässä käy. Pääsisikö tuolta? On se vain hyvä, että Johanna ei lähtenyt mukaan. Jaa, no, mennään täällä.
Mä uppoilen semmosen parhaimmillaan 20 senttiä. Noin. Tätä reunaa. Jaa. Ei. No. Musta alkaa tuntumaan, että saattaa tulla pyörätielle pitkin pois tuolta. Koska mun haave oli laskea tuonne Kesänkijärvelle, mutta saattaa olla, että ei tarvitse. No niin, sitten alkaa taas polku. Hyvinhän tää menee. Se täytyy kyllä sanoa, että tuossa sohjoissa ajaminen, niin se ei ole jotenkin kivaa. Et niinku alkutalvesta, kun on lunta satanut, ja jos sitä on se 10-15 senttiä, kun se on semmoista pehmyttä höttöä, niin mikäpä siinä on ajellessa, mutta toi tommonen sohjo, niin siinä ei vain ei kulje. Yritetään puolta mennä. Jaha, täällä tulee vettä vastaan. Vähän lähtenyt kivituhka liikkeelle. En tiedä, onko tää kun ollaan tultu vähän ylöspäin. Mutta täällä kyllä tuntuu tätä lunta nyt oleva. Tässä toi nyt ihan jonkun verran. Jatkuuks tää nyt tonne ylös saakka tämmösen? Ei hyvänen aika. Joo, alkaa jo vaikuttaa siltä, että olipahan taas vähän aikaan tyhmin idea lähteä tänne pyörän kanssa. Siis kun tuolla meidän mettässä siinä, tai kodin ympäröivässä mettässä, niin kaikki lumet jo kadonnut ja latupohja aivan lumeton. Toki mä näin, että Ylläksellä on lunta läikkinen, mutta ja tuo tuntureilla muutenkin, mutta en mä nyt jotenkin arvannut, että sitä on vielä näin paljon. No, mennään vielä hetken matkaa. Tosi jossain kohtaa pitäisi kyllä pystyä menemään sitten pyörätielle välistä, jos tää nyt alkaa näyttää siltä, ettei täällä pysty polkemaan. Katsotaan. Kaunistahan täällä toki on. Sitä ei voi kieltää, mutta tämä liikuntamuotona, tämä pyörän työntäminen, niin on tää nyt ihan hanurista. Jaha, tää lumetonta oli sitten melko lyhyen pätkää. Tuolla on sitten pidempi pätkä. Jos se sitten jatkuisi kauempaan. No siinä oli maastopyörä tai fätin jälki. Joku muukin on käynyt kokeilemassa. Tai sit se on jäänyt viime vuodet. No niin, tämähän on ihan ok näin paikoitellen. Siellä on taas kohta näistä tuolta reunalta. Noin, hyvin päästään. No niin, nythän mulla on siis sellainen tilanne, että tie menee tossa ihan 50 metrin päässä. Eli siinä olisi pyörätie. Ja sitten mulla on tää pyöräreitti, ulkoilureitti, metsäreitti, joka tähän saakka on ollut
käytännössä pelkkää lumihankea, mutta nyt näyttäisi niinku hetkellisesti ainakin siltä, että olisi lumetonta. Kyllä mä nyt vielä sen verran pöliä on, että lähden tonne kokeilemaan, että josko tästä nyt sitten pääsee vielä. Katsotaan kuin käy. No niin, just. No, noin niin kuin kovin lupaavalta ei näytä. On niin kuin enempi vähempi luminen taas toi. Sitten siellä on joku tommonen oja. Katsotaan. Pääseekö sieltä? Tällä mitään toivoa päästä yli. Ja täältä on ennenkin kierretty. Polku menee. Täällä menee joku tämmönen puurunko, mitä pitkin on porukka kävellyt. Kylläpä hyvään paikkaan parkkeeri. Minäpä kokeilen samaa. Noniin. Olihan taas fiksu idea. No niin, just. Nythän se uppoo tohon. Täällä on puoli metriä. Varmaan lunta. Ei nyt ihan ainakin 30 senttiä. Jaha. Otetaan. Saadaanko me mitään apua tosta takarinkaan pyörityksestä. Jaha, multa irtos kengännauhat aukes. No niin, jos mä laitan niitä nauhoja sitten kiinni tässä. En tiedä mitä tästä tulee. Oho. No niin, sitten kun jatketaan ja yritystä. Täällä on muuten aika terävä reunasta kiveä tällä polulla, että tulee vaan mieleen, että jollakin semmosella vähän sileäkuvioisemmalla kun tuohon ajaa, niin saattaa huonolla tuurilla mennä kovalla vauhdilla niin läpi. En tiedä. Ehkä se ei niin terävää ole, mutta jaha. No niin. Nyt viimeiset hanget. Jos jotakin positiivista pitää väkisin hakea, niin niin. Tuolla näkyy jo Kellokkaan rakennukset. Eli ollaan kohta Kellokkaalla. Siitä mä kyllä meinaan tehdä sellaisen vedon, että mä tiedän, että siinä välissä on tommosia ainakin yksi vähän jyrkempi kuru, niin mä en lähde polkua pitkin ajamaan tonne Varkaankuruun. Teen tommosen ihmisen ringin kautta Y1 parkkipaikan kautta mutkan. Joo. Jaha. Tää meni taas kävelyhommiksi tai kahlaushommiksi. Sitten toi reittihän olisi mennyt tuossa tonne vasemmalta puolelta Kellokkaan rakennusta, mutta me lähdemme pyörätielle tämän pätkän. Oho, kylläpä muuttui keveäksi polkeminen. Voi sanoa, että rullaa. Nyt lähdetään tosta ihmisen ringin kohdalta tonne Varkaankuruun päin. Varkaankuruhan on siis valtavan pitkä kuru. Se alkaa tuolta Ylläksen
Keskisellään ja sitten varsinaisen ylläksen huipun. Onkohan se iso ylläsköhän se nyt on sitten nimeltään toi varsinaisesti toi ylläs. Ylläksellähän on 3 huippua. Iso toi varsinainen ylläs ja sitten on keskinen laki ja Kellostapulli on kanssa ylläksen huippu. Niin se Varkaankuulu lähtee tuolta noitten 2 korkeimman huipun välistä ja jatkuu sitten tuonne Kesänkijärvelle. Ja täällähän on ihan sairaasti lunta. Ei hyvänen aika. Katsotaan mitä tapahtuu. Hop, hop, hop. Mä haluaisin nyt nähdä ton Varkaankurun puron, mikä siellä nyt sitten on. Se onhan täällä tullut ennenkin toukokuussa käytyä ja aina tilanne on sama, että tätä lunta on näin paljon, mutta joka vuosi mä uskon, että tämä on se vuosi, kun se on sulanut yhtä hyvin täältä ylhäältä kuin tuolta alhaalta. Ei, hyvänen aika. Ai. No. Ei tarvitse kyllä lähteä tonne Kellostapulin kuruun ajamaan, ei. Ei ole vielä ajokunnossa se. Tää tässä olisi. Varmaan kuin 30 senttiä tätä lunta. Mutta sitten paikoin ei ole yhtään. Joo. Tähän mä tekisin. Kyllä mä nyt haluun tonne. Talutetaan fillaria pidemmälle sitten. Ei siinä sen ihmeempää. Että oli muuten. Joo, tässä täyttää oleva asiallista pysyä sillä polulla, missä muutkin on kulkenut. Meinaa lähtee vähän niin uppoamaan tuosta keskeltä. Tässähän on tietysti taas mun luottamus on suuri, että tää niinku paranee tää reitti tässä, koska tässä on vielä hetken matkaa latupohjaa. Ja niin kuin jo tuli todettua, niin laduilla se on pakkaantunut vähän tiiviimmin toi lumi kuin muualla ja sen takia sulaa hitaammin. Voi paska. Nyt kastu jalat. Mun vedenpitävät kengät, niin ne on selkeästi vedenpitävät vain tuolta alaosasta, ei suinkaan tosta siitä kohtaa mihin varsi loppuu. No. Pientä urheilumeininkiä. Ei aivan mössöä. Tässä on taas hetkellisesti sitten joku hiihtänyt. On varmaan aika hyvä tässä kohtaa. Tässä näyttää vähän kovemmalta. Katsotaan tuolla, missä tuo hiihtäjä on mennyt, että olisiko se parempi. No ei se oo. Mä tossa mun viime videolla, jonka siis kuvasin nyt siis meidän torstaita, niin viime lauantaina sanon, että menee ainakin 2 viikkoa ennen kuin täällä maastossa voi kunnolla ajaa. Ja mitä ilmeisemmin olin aivan oikeassa, koska mä olen tällä reissulla työntänyt enemmän kuin polkenut. Mutta semmoista se
Semmosta se elämä on. Tästä ei ihminen tekisi viihteen alttarille. Tuotahan menee toi... Tehän se on se varsinainen pyöräilyreitti, että onko se vähän sulannut jo paremmin tuskin. Ja tässä on vettä. Noniin. Nyt on taas ihan silleen. Mitäs työtänsä kyllä järjen hiventä? Hui. Mitähän sitä tekisi? Tuolla vähän vähempi lumisemman näköistä tuolla. Sitä kokeilisi. Täältä mennään. Niin tossa menee toi kelkan jälki. Mennään kokeilemaan sitä. Se teoriassa voisi olla kova. Tai sit se ei oo. No ei se ole yhtään kova. Oi. Lähdetään kattoo. Tästähän menee tämmönen niinku varsinainen pyöräiltäväksi tarkoitettu reitti tonne Varkaankuruun. Siinä on ainakin tolleen hetkellisesti on lunta noin niinku, voisiko sanoa enempi. Tässähän on siis laskettelurinne tässä välissä. Nyt mun odotus on, että laskettelurinne olisi tamppaantunut aika kovaksi. Näin kun ottaa vähän fillarista tukea, niin onnistuu ylitys. Oi, no niin. No ei tää nyt kyllä ollut hyvä täältäkään. Ei tästä mitään tuu. En tässä näe mistä reitti menee. Tätä luntaa niin paljon. On toki puihin merkattu, mutta en mä lähde kyllä tosta kalaamaan. Lähdetään kattoo, mitä se sanoo. Tässä menee. Tässähän on ihan ajettavan oloista hetkeksi. Lyhyeksi hetkeksi. Lyhyen reitin, että lenkin, ettei tarvitse mitään eväitä eikä muuta. Mutta alkaa kyllä tulla vähän jo tuossa niinku nälkä ja jano. Pyöräily on kivaa, sanovat. Mä oon tullut nyt 7,7 kilometriä niin kotota lähtenyt ja olo on vähän samanlainen kuin silloin, jos on mennyt vaikka 30 tai 40 kilometriä normisti. Tämähän olisi pitänyt tehdä niin, että olisi jättänyt fillarin kokonaan tonne parkkikselle ja kävellyt sitten ihan issekseen tänne, mutta tulipa nyt otettua mukaan pyöräkin. Siinä toivoisi, että täällä voisi vähän ajaakin, mutta ei täällä vielä tarvitse. Eikä tarvitse mennä tuohon alamäkeen, mikä on tuolla Kellostapulun kurun jälkeen, mistä vähän niinku haaveilin jo, että jos se olisi auki. Ei oo. Hei, tuolla näkyy edessä kaukana näkyy pätkä, jonka voi teoriassa ajaa.
Aina silleen, kun tulee tämmönen hetkellinen kohta, että vois vähän ajaa, niin se on välittömästi sen jälkeen on tommonen sohjo. Niin tulee sit silleen, että ei viitti. Mennään kävellen, kun on aloitettu. Mut tosta mä kyllä voisin ajaa. Noin, ai kun tuntuu mukavalta tämä pyörällä ajaminen. No. Kaipa se on vähän niin, että jos jotakin saa vähän, niin se tuntuu sitten sitäkin arvokkaammalta. Mutta en olisi kyllä ennen uskonut, että 20 metrin pyörällä ajo tuntuu mukavalle. Tai siis niin kuin ilahduttaa. Mutta kyllä se nyt. Tuossa olisi taas seuraava sohjo työnnettävänä. Mä oon päättänyt, että mä menen tuohon Varkaankurun laavulle ja sillä hyvä. Kun mullahan kävi nyt niin, että mullahan jäi vedetkin tonne kotiin ja oli kyllä lähdössä siinä, mutta unohin. Niin siinä nyt on suht puhdasta vettä. Toivottavasti nyt ei ole mikään kuollut ahma ylävirrassa sitten ja sitten tulee ruokamyrkytystä, mutta nyt tarvitsisi vähän nestetasapainoa korjata. No tätäkö sitä ei viitti juoda, mutta toi nyt saattaa olla. Siitä ainakin osittain se tulee tuolta maan läpi sisältä, että nyt tietysti virtaa tuolta ihan sulamisvesiäkin, mutta jotain sitä vähän pitää nyt kuitenkin juua tuolta. Siitä ehkä uskaltaa. Kesällä sitä uskaltaa juoda. Mä en tiedä miten näin keväällä, että onko nyt huonompi laatusta vesi. Mutta on vähän väsy olo. Jos tässä jotakin positiivista lähtee väkisin hakemaan, niin ainakin tuosta parkkipaikalta alamäki ja ihan tasa varmasti menen kyllä asfalttia pitkin sen alas sitten. Mut nyt tuolla jo vähän solisee jo toi Varkaankurun puro. Mä katsoo, minkä verran siellä on vettä. Siinä on semmonen pieni putous kanssa, niin mä nyt jos se päästäis kurkkaamaan, niin ei olisi ihan turha reissu tämä. Varkaankurun semmonen pikkulampi. Se on hauska, kun siinä ei silleen toi vesi nouse, vaikka sitä tuolta ylhäältä tulee, kun se valuu saman tien siitä pois. Äkäslompolo, minkä toi nyt päätyy, niin siellä kyllä nousee. Jäähän siellä vielä on, mutta kyllä siellä on vettäkin. On sitten rannoilla aika pitkälle jo noussut vesi. Nyt ollaan pyöräilemässä. Jaha. No ei tarvitse näköjään ihan hirveän kauan pyöräillä, mutta päästään tuohon sillalle. Joo. Aika vilposta vettä. Hyvää makusta. Joku kippo olisi ollut kyllä kiva, jos olisi ollut, mutta ei ollut. Tässähän on siis Varkaankurun kota. Ja sitten on tulistelupaikka ja täältä löytyy vessat ja puut tarjoaa Metsähallitus, eli veronmaksajat. Sitten näkyy tällä reitillä pyöräily kielletty, eli täällä kansallispuistossa ajaa merkatuilla reiteillä
pyörällä, jos niin sitä ei ole erikseen kielletty. Eli tästä ei saa ajaa. Tää on tää Varkaankuru noin niin kuin luontoarvoiltaan niin hyvin merkittävä alue. Eli tässä on erittäin monenlaisia biotyyppejä. Eli jos olette luonnosta kiinnostuneita, niin sitten kannattaa kulkea tämä reitti. Täällähän on tämmösiä, näytetään sitten tämmösiä tauluja, jossa sitten kerrotaan aina, että mitä tässä kyseisessä paikassa just sitten vähän niin kuin näkyy. On hyvin poikkeavaa luontoa noin niin kuin tähän ympäröivään Lapin luontoon. Niin kannattaa käydä. Sitä muun muassa olen syönyt siellä punaisia viinimarjoja tuolla, joka jonkun sortin vieraslajina sinne mennyt, mutta onpa kuitenkin. Kyllähän tää vain tämä Varkaankurun puro, niin on tää vaan kaunis. Ei voi kyllä muut sanoa. Kantsi tänne rämpiä, mutta ilman fillaria on kyllä aika paljon helpompi rämpiä tänne. Eli vinkkinä, jos tulette toukokuussa, niin kannattaa tulla katsoa tätä Varkaankurun puroa, mutta älkää tulko polkupyörällä. Tulkaa kävellen, ehkä jopa lumikengin. Mut nyt mä lähden rämpimään takaisin kotia kohti. 7,8 kilometriä oli kotoa tänne. Se on ollut kyllä pisimmät 7,8 kilometriä, minkä toistaiseksi olen pyöräillyt. Saattaa olla, että siinä alkutalvesta oli samanlaisia kokemuksia. Tietenkin ne liittyvät myöskin pehmeään lumeen. Mutta nyt on taas. Ja laitetaan virtaa päälle. Ja jos me nyt sitten poljettaisiin takaisin. Joo, eihän tälle mikään juttu enää tämä takaisinpäin polkeminen, kun täällähän on tätä paanaa vaikka kuinka. Miskään mulla huutaa toi jarru noin älyttömästi. Ei perhana. Noniin, ei se. Tää on muuten tälleen keväällä tää kaatuminen ei ollenkaan niin kiva kuin talvella. Täällä on näitä kiviä. Noniin, nyt mä kyllä. Ehkä mä nyt sit kuitenkin vaan työnnän tän täältä pois. No, ainakaan 2 viikkoon en kyllä lähde metsäreiteille, vaikka viikonloppuna on luvattukin 19 astetta. Mitään järkeä tulla. Videon alussa esitin kysymyksen, että voiko Ylläksellä ajaa metsäreittejä vai onko mitään järkeä lähteä metsäreiteille tai maastoreiteille näin toukokuussa, niin voin sanoa, että ei ole. Sairaan tyhmää. Nyt alkaa tuolla edessä jo häämöttämään. Ei voi sanoa maali, mutta lumeton alue. Kun tuolla alhaalla kattelin, että tuntuu, että sitä vettä on niinku paljon ja lumet on sulanut niinku ihan valtavasti, niin kyllä täytyy sanoa, että on täällä vielä mistä sulaa aivan riittävästi. Onneksi kohta alkaa asfaltti ja alamäki. Kansallispuistossa ei saa pyöräillä reittien ulkopuolella, mutta eihän tää pyöräily, pitää vain työntää.
No ei, eli itse asiassa tää lähestulko rinnealuetta. Hei, nytkö tässä pystyy lähteä ajamaan? Ihan mahtavaa. Jees. Oi että. Kyllä vai pyöräily on kivaa, kun sitä vertaa tohon pyörän työntämiseen. Onpa väsynyt olo. Onneksi tossa ei tarvitse kohta hetkeen paljon polkasta. Muuta kuin istuu kyydissä vain ja mennään mäki alas. Tossa on vielä pari kohtaa, missä pitää vielä vähän poljinta liikauttaa. Joo. Jos tuutte toukokuussa Ylläkselle, niin siis asfaltithan täällä on ihan loistavassa kunnossa. Nää ovat, kun täällä nyt ei sitä hiekkaa silleen kylvetä, niin sitä sitten ei niinku oo täällä teillä. Et mä en tiedä, onko niitä tarvittanut edes harjata, kun ei sitä hiekkaa tänne juuri kylvetä. No joo, no mutta sen jo sanoin. Eli nämä asfaltithan on niinku hyvässä kunnossa. Jonkun verran toki on talven jäljiltä on vähän reikiä. Et kannattaa vähän katsoa, että mihin kohtaan ajaa. Pyöräteillä ei ole, mutta siis tuolla autotiellä on. Mutta jos haluatte tonne mettään mennä, niin sinne kannattaa kyllä lähteä sitten ihan niinku rehdisti jalkapatikassa. Tuolla pystyy nyt menee jo kyllä se ilman lumikenkiä ihan hyvin, että mutta pitkävartista saapasta jalkaa veden pitävää, niin hyvin menee. Hyvin menee, mutta älkää menkö fillarilla. Tää on ihan perseestä. Nyt katsotaan paljon meillä tulee vauhtia. Tässä niin kun lähdetty vapailla menee ja 48 nyt mittarissa, että aika hyvät vauhdit taitaa tulla. Neljä 9. 50. Että se ei pitäisi sillä pyörätiellä uskalla ajaa niin kovaa, että tää vähän jarrutetaan, että jos se tulee joku vastaan, kun aurinko paistaa silmiin. Nyt on ollut niinku 5.2 on ollut enkat nyt tähän mennessä nopeus tässä, että ihan hyvin rullaa kyllä fatbikekin. Tässä on muuten polkallakin, kun on laskettu tätä mäkeä, niin aika hyvät vauhdit saatu, että nyt näyttää olevan 5,5 on nyt tällä hetkellä pohjat. Tässä autotiellä nyt pääsis menemään sitten varmaan just sen rapian 60, mikä tuossa on nopeusrajoitus, että tai 60 on nopeusrajoitus, että se menisi varmaan just sen siinä. Älkää tehkö tätä heinäkuussa. Silloin täällä tulee väkeä vastaan nyt joka kello lyömällä vaikka kuinka paljon, mutta tälleen niin kuin toukokuussa niin täällä ei tule ketään. Tai lähes ketään. Pitää vähän tsekkailla, ettei niin kuin käy. Ja tuossa tulee risteys, vähän jarrutetaan. No ei tule ketään sieltä, jatketaan matkaa. Otetaan vähän poljetaan hippasen. Tähän tuli tasainen pätkä tähän näin. Mä en tiedä miten noi, kun mulla on siis toi Shimanon appi, joka juttelee tän mun fillarin kanssa ja sitten tuossa toi mittari, niin Shimanon appi näytti 5,5, mutta en mä niin kovia nopeuksia nähnyt tuossa nopeusmittarissa. Siinä oli vaan 54 ja jotain, mutta eikä se meni niin, että mä en vaan huomannut. Luulisin, että ne näyttäisi samaa, koska sama mittari, niin samassa niin on niin alkuperä, missä ne sitä mittaa. Että
Nämä kalataideteokset näyttää aika monesti siltä, että ne ei kuulu tähän, mutta kun katsoo tähän aikaan vuodesta, niin kyllä ne kuuluu. Sieltä sitä noustaan vedestä. Tuolla, missä se on? Tuolla toinen sukeltaa sinne ja siitä toinen nousee ylös. Vaikka tuolla ylhäällä vielä tätä lunta oli aivan riittävästi, niin aika paljon siitä on muuttunut vedeksi. Täällä on tää koivikko vähän tämmönen. Sitä saattaa joku aina välillä mietiskellä noin niinku kesäaikaan, että minkä ihmeen takia tähän koivikkoon ei ole rakennettu mitään, kun niin keskeisellä paikalla, mutta tähän aikaan vuodesta niin se jotenkin valkenee, että mistähän tuo mahtaa johtua. Tämmönen oli tää video. Mä tästä nyt asfalttia köröttelen kotia ja katsotaan sit millainen on seuraava video. Ihan on varmaan taas pyöräillään tai jotain. Mulla on kyllä suunnitelmia tossa mitä vois tehdä, mutta kyllä noi kelit nyt mitä tänään tuli vastaan, niin ne lykkäsi niitä mun suunnitelmia vähintään 2 viikolla. Todennäköisesti vähän kauemmaksi. Mutta katsotaan nyt. Morjesta. Oli siellä ylävirralla sittenkin se